No niin, tervetuloa Luonnonfilosofian seuran teemailtaan. Meillä on tupa täynnä, koitetaan mahtua ja olemme valmiita aloittelemaan filosofisen ja empiirisen tieteen kohtaamista. Meillä on ollut ilo saada tänne puhujiksi ensimmäisenä aloittamaan professori Jaakko Hintikka, joka varmasti on teille kaikille tuttu ja tuonut tämän salin samalla ääriä myöten täyteen. Hän on toiminut professorina muun muassa Bostonissa ja Stanfordissa, on tiedeakatemioiden jäsen USAssa, Norjassa, Suomessa ja kunniatohtorina monessa yliopistossa. Pidemmittä puheitta annan puheenvuoron professori Jaakko Hintikalle, ja hänen teemanaan on luonnonfilosofia kvanttiteoriassa ja kvanttiteoria luonnonfilosofiassa. Kiitos. Kiitos kutsusta luonnonfilosofian seuraan. Mitä luonnonfilosofia on? Miten se poikkeaa tieteen filosofiasta? Mikä siinä on ero sen ja tieteellisen tutkimuksen välillä? Minulla on yksinkertainen vastaus siihen, mitään periaatteesta eroa ei ole. Kysymys se, mikä erottaa nämä toisistaan, on aivan vain käytännön näkökannat ja muotivirtaukset ja tieteen yleinen organisaatio. Ja näihin muotivirtauksiin tai virtauksiin, mitä niihin tulee, niin tässä on hyvin mielenkiintoinen tilanne meillä, tai mielenkiintoinen kehitys, muutos. Joskus toistasataa vuotta sitten luonnontieteilijät, fyysikot, muut syyttivät filosofia siitä, että he harjoittivat spekulaatiota, joilla ei ole yhteyttä annettuihin tosiasioihin. Ja nyt on tilanne käytännön päinvastaiseksi. Nykyään luonnontieteessä, uudessa fysiikassa, siellä on hurjaa spekulaatiota. Joskin ihan sananmukaisesti ontologista spekulaatiota. Ei tarvitse mainita muuta kuin niin sanottu monimaalvojen tulkinta kvanttiteorialle. Filosofit ovat puhuneet muodoista maailmoista, vain tämmöisenä ajatuskokeina. Nyt fyysikot puhuvat niistä muka todellisuuden piirteillä. No, toinen ehkä vakavampi asia on se, että fysiikassa on jopa teorioita, niin kuin koko säideteoria, jonka yhteyttä kokemukseen sitä ei kukaan tiedä. Sitä on koskaan ei pystytty yhdistämään mihinkään kokemusperäisiin ilmiöihin. Ja silti se on erittäin tärkeä kvanttifysiikan haara tai teoria. Toinen taustatekijä on se, että tieteestä on tullut suurta teollisuutta, big sciencea. Siinä se on tullut niin monimutkaiseksi, että siinä yksityisen tutkija saati sitten luonnonfilosofian harrastajan on näyttää olevan turha toivoa saavan mitään mielenkiintoista, löytävän mitään mielenkiintoista sanottavaa. Tässä on kuitenkin kysymyksessä erittäin laadullinen väärinkäsitys, joka on johtanut tästä väärinkäsityksestä tätä monimutkaisuutta, joka on tosiasia sen merkityksestä ja sen tulkitsemisesta. Monesti jonkun teorian niin kuin sanoisin, matematiikka
Yksityiskohdat ovat erittäin monimutkaisia. Minä panen huin vuoksi, meillä ei olennainen osa tehdä, mutta panen huin vuoksi kiertämään. Kyllä jos mä aika riittää, kyllä viittaakin siihen yhden fysiikan kuuluisuudesta yhtälöistä. Se on Dirachin yhtälö elektronille. Se on kahden matriisin neljäkertaa. Se on matriisin ja vektorin tuloja. Tuossa on sekä tämä tulon kaava, että myöskin tämän matriisiin ja toisaalta myöskin tämä vektori. Tämä huvin vuoksi pannaan kiertämään. Siitä ei ole mitään syvempää merkitystä, mutta tulen kyllä viittaamaan tuon mukaan siihen. No, se väärinkäytös, joka tässä on, että katsotaan vain teorian yksityiskohtiin, sen eri piirteisiin, eikä sen käsitesisältöön. Ja se on usein, tämä käsitesisältö on usein paljon yksinkertaisempi ja havainnollisempi kuin mitä se teorian matemaattinen ilmaus, mitä se ilmaus näyttää. Matematiikassa on vähän hyvä, lähdetään toiseen suuntaan kiertämään. Toinen kappale, se on ihan sama. Matematiikassa oli aikanaan tämmöisenä kansanviisautena, todellisena viisautena se, että hyvä matemaattinen todistus, se ei ole komputatiivinen, laskennallinen, vaan hyvät todistukset ovat käsitteellisiä. Se on käsitteellinen toimi. Ja tämä avaa silloin myöskin tutkijalle ja miksei myöskin harrastelijalle mahdollisuuden kiinnittää huomiota jossakin teoriassa, yleensä fysiikassa käytettyihin käsitteisiin ja löytää niistä jotakin mielenkiintoista uutta. Ja se, mitä minä yritän tässä tänään tehdä, niin antaa tästä pieni esimerkki, joka liittyy omiin uusiin ajatuksiin. Se käsite erottelu, joka on tässä niin lankana, on hyvin yksinkertainen. Kaikille täysin ilmeinen, tai pitäisi olla ilmeinen. Ja se on siitä ei ole mitään uusilla teorioilla mitään asiaa. Jos me tarkastellaan niin kappaleen liikettä, tässä on klassisessa fysiikassa, niin siinä voidaan erottaa kaksi eri liikekomponenttia. Toisaalta etenevä liike ja toisaalta kiertollisuuden. Okei. Mikä tässä on mielenkiintoista, että ne ovat toisistaan riippumattomia käsitteellisesti. Kappale voi olla kiertoliike tai ääritapauksessa pyörimisliike, aivan riippumatta sitä, miten se etenee. Vastaavasti kappale voi pyöriä toisella tavalla ja kuitenkin edetä juuri samalla tavalla. Tämä on aivan ilmeinen asia, eikä se ole mitään salaisuutta. No miksi tätä on käytetty paljon enemmän? Se on kyllä piilevänä kyllä jossakin fysiikan, mekaniikan, liikeopin käsitteessä kyllä mukana, mutta se ei tietysti esiin. Siihen on kyllä hyvä syy. Nimittäin tämä erottelu riippuu koordinaatisuudesta. Jos minä esimerkiksi otan koordinaatista, joka pyörii samalla tavalla minun ympärilläni kuin mitä itse pyörin.
niin silloin minulla ei ole mitään pyörimisliikettä. Kaikki on etenevä liike. Ja vastaavasti päivästä. Ja toisin sanoen väite, että ei näitä ole mitenkään olennainen eikä mielenkiintoinen, koska se riippuu tästä täysin triviaalisesta onnellisesta valinnasta. Mutta hetkinen, juuri tämmöisiä tarkoituksia varten, tämmöistä suhteellisuutta varten kehitettiin suhteellisuuspuoli. Ja jos me katsotaan sitä suhteellisuuden kannalta, niin silloin tilanne on kokonaan toinen. Palaa tähän vielä myöhemmin. Pannaan mieleen siis se, toistaiseksi se, että meidän pitää ajatella ikään kuin liikkua ikään kuin suhteellisuuden avaruudessa, neliulotteisessa avaruudessa eikä kolmiulotteisessa avaruudessa. Me puhumme pyörimisliikkeestä, kiertoliikkeestä ja etenevästä liikkeestä. No okei, tämä mitä käyttöä tällä on? Minä lähden tässä ajatus koko ajan ajatuskulkuun, joka lähtee aivan tutuista fysiikan, joka liikeopin ilmiöistä. Mutta on meillä fysikaalinen systeemi, kappale, joka liikkuu tasaisella nopeudella suoraan yhdestä rataa. Mitään kummaa ei tapahdu. Newtonin mekaniikka antaa täydellisen kuvauksen tälle. Siinä ei ole mitään ongelmaa, mitään ihmeellisiä kysymyksiä. Newton on siellä selvittänyt. Mutta mitäs jos me kiihdytämme sitä kappaletta? Liikkukoon se edelleen suoraan yhdestä rataa. Mitä tapahtuu? Mitäs se voisi tapahtua? Se kiihtyy, se liike kiihtyy. Mutta energeettisesti siinä tapahtuu hyvin merkillinen asia. Tämä kiihdyttäminen tarkoittaa sitä, että me panemme siihen kappaleeseen, sijoitamme sinne tietyn energian ja mitä siitä seuraa. No siitä seuraa, mihin se energia menee. Tietysti osa menee. Tietysti se menee ensisijaisesti tuntuu, että pitäisi kaikki mennä sen kappaleen liike-energiaan. Tavallaan sen newtonilaisen kaavan mukaan. Mutta tämä ei ole koko totuus, vaan tosiasiallisesti sen energia kasvaa kiihdyttäessä enemmän kuin tämä liike-energia. Tämä on kokeellinen tosiasia. Ja silloin herää tyhmä kysymys. Mihin ihmeessä se energia menee? No, tässä ongelmana ei ole se, että siinä saisi vastausta eri fysiikan teoriasta. Asia vaan on niin, että eri teoriat antavat eri vastauksia. Jos me kysymme suhteellisuusteoretiikolta, ja mihin se energia menee, niin silloin hän vastaa, että se menee sen kappaleen massa kasvaa, niin kuin pitääkin, suhteellisuusteorian mukaan. Siinä on yksi vastaus. Mutta ei tämä voi olla koko totuus, sillä se vaatii paljon lisäselvityksiä, koska massan muodossa oleva energia, jotka massa ja energia tietysti ovat vaihtoehtoisia Einsteinin kaavan mukaisesti. Massan muodossa oleva energia, se ei ole normaalissa vuorovaikutuksessa muiden energiamuotojen kanssa. Että esimerkiksi kappaleiden partikkelien vuorovaikutukseen tarvitaan selitykseksi se, että ne vaihtavat jotakin partikkelin tapasta. Ne vaihtavat jotakin, ne vaihtavat energiaa. Ja jolloin syntyy, jolloin edellyttää sitten. Tulee teoriassa erilaisia partikkeleja, niiden vaihtosuhteisiin, vuorovaikutussuhteisiin tarvitaan sitten erilaisia tämmöisiä vuorovaikutusta välittäviä partikkeleja.
tässä elektrodynamiikassa, niin siellä välittäjänä on yksityisessä tapauksessa fotoni. Tämä on tämä Bose-QED quantum electrodynamics. Tätä tietysti tutkitaan ja sitä kvantiteoriassa tutkitaan ja yritetään näitä ei hyödytä. Mutta jos me kysymme muilta kvanttifyysikoilta, taas toisenlaista kvanttifysiikoilta, mihin se energia menee, niin me saamme eri vastauksia. Meille vastataan se, että tämä kappale oikeastaan onkin pieni värähtyminen. Ja se lisäenergia menee siihen värähdysliikkeeseen. Ja aaltomekaniikan ytimenä on just tämmöinen ajattelu. Mutta silloin herää taas kysymys, että silloin tämän vuorovaikutuksen välittäjäksi tarvitaan joku kenttä. Ja täytyy postuoida kenttiä ja tutkia niiden ominaisuuksia. Ja kvanttiteoriassa todella hyvin suuressa määrin on juuri, kvanttiteoria on juuri hyvin suuressa määrässä jo sitten erilaisten kenttien tutkimista, niiden olettamista ja tutkimista. Miten voi olla näin kaksi aivan erilaista vastausta? No, eikä tässä ole vielä kaikkia. Minä totesin, että tätä asiaa täytyy katsoa suhteellisuuden näkökulmasta. No, katsotaan, mitä tapahtuu suhteellisuuden avaruudessa, jos me kiihdytämme sitä partikkelia. Silloin se liikkuu tavallisessa kolmiulotteisessa avaruudessa edelleenkin suoraviivaisesti, mutta neliulotteisessa avaruudessa se kääntyy, se saa kiertoliikkeen, jota se ei ollut. Kiihdytyksen tuloksena sen rata neliulotteisessa avaruudessa, siinä tulee kiertoliike. Ja koska näillä erilaisilla liikkeillä on omat energiansa, niin jollainen uusi vastaus on siinä, että ehkä tämä lisäenergia meneekin tähän kiertoliikkeeseen. Koko ajan tietysti ajatellaan neliulotteista avaruutta. No siinä on kolmas vastaus. No, miten me voimme näitä yrittää yhdistää? No, tässä tulee nyt esiin juuri tämä erottelu etenevän ja suoraviivaisen ja kiertoliikkeen välillä. Niillä on oma energiansa ja nyt voi kysyä, mikä tämä energia on. Tietysti erotamme toisistaan riippuu toisistaan tämä etenevän liikkeen ja kiertoliikkeen energia. Nyt vastaus riippuu siitä koordinaatistosta, mitä me käytämme. Eri koordinaatista me saamme eri vastauksia. Että niin kuin todellista ei ole se, eivät ole nämä erikseen liikkeet, vaan niiden yhdistäminen. No, tämä nyt ei ole mitään omituista, siis liike on liike. Mutta tässä on kuitenkin yksi koordinaatisto erikoisasemassa. Ja se on se koordinaatisto, jossa minä siis havainnoitsija on kaiken keskipisteen. Jos pitää kokea, niin se luonnostaan esitetään koordinaatistossa, joka on tämä meidän kotoinen maanpäällinen koordinaatisto, jossa oikea ja vasen minun kannaltani ja aika havainnoitsijan kannalta. Samoin etenevän liikkeen kanssa. No, ja tämän käyttäminen oikeastaan on
sitä, että me ikään kuin katsomme, mitä liitämme tämän filosofisen problematiikan, eli siihen, mikä on teorioiden kokemussisältö. Tähän on filosofian keskipisteellä ei niitä tieteelliset teoriat, vaan voisi sanoa, että siis 20 vuosisadan filosofia, eikä suinkaan vaan positiivismi, on ollut paljon siinä, että katsotaan, yritetään löytää se, mikä on välittömässä havainnossa perustana erilaisille tieteellisille teorioille ja muille kevyiden tietomääräkenteille. Jos me asettumme tällä kannalle, niin silloin tietysti tämä avainotsia keskeinen koordinaatisto on se, mikä pitää mikä on eri kanssa teemassa, mitä pitää ensisijassa pitää silmällä. No, mitä silloin käytöstä? Mitä tekee silloin tämän kiertoliikkeen energialle? Siitä tulee varsin verillinen tulos. Tämä kiertoliikkeen energia riippuu ainoastaan massasta. Se on suoraan verrannollinen massa. No, tämä on hyvin mielenkiintoinen, kai voisi sanoa filosofinen, ontologinen, metafyysinen kysymys. Koska siihen sisältyy erotus siitä, että ehkä massa ei olekaan, eikä se ole siis todellisuuden peruspiirre, vaan se on vain kiertoliikkeen, kiertoenergian ilmentymä. Ja tällä tietysti tällä on tietysti erilaisia aika hurjia filosofisia seurauksia. Siinähän on koko kysymys materialismin luonteesta ja edellytyksestä. Joskus 1800-luvun loppupuolella suurin filosofinen kiista, tieteeseen liittyvä kiista oli ei niinkään ollut idealistinen ja naturalistien välinen, vaan se oli materialistien ja energeetikkojen vastakohta. Ja tässä me saamme eräänlaisen filosofisen vastauksen tähän todellisuudella energiaa eikä massa. Massa on vain energiailmoita. No, tätä voi aatoskopaa jatkaa enemmän tässä meidän vielä siihen vielä. Mutta ehkä vielä muistaa, että se oli erittäin tärkeä asia, joka ideologisesti se oli niin tärkeä asia, että Leninin piti kirjoittaa edellinen pamfletti näitä energeetikkoja vastaan. Se oli näin tärkeä ideologinen ja jopa poliittinen asia. No, siihen minä en ole siitä kiinnostunut, vaan muista asian puolesta. Ja vaan siitä, että mitä tästä seuraa fysiikan teorioiden ja fysiikan teorioiden perusteisiin näin. No, mitä siitä seuraa? Tässä, jos me ajattelemme niin, että materia onkin vain jossakin mielessä on vain kiertoliikkeen energian ilmentymä, niin silloin mitä tästä seuraa silloin, jos me ajattelemme tällä tavalla. Siis käsityksen näiden, mitä meillä on massasta ja energiasta ja niin edelleen. No, tällöin näyttää seuraavan täysin mielettömiä asioita. Yksi seuraus tästä on, että jos materia on kiertoliikettä, niin silloin meidän pitäisi olla kahdenlaista materiaa, koska kiertoliikkeellä on
käteisyys. Kiertoliike voi olla oikeankätistä tai vasenkätistä, niin kuin on vasenkätisiä ja oikeankätisiä ruuveja. Ja tästä seuraa, että pitäisi olla kahdenlaista materiaa, kahdenlaista massaa. Mutta niinhän onkin. Meillä on antimateria, joka on suurimpia, erittäin tärkeimpiä keksintöjä kvanttifysiikassa. Diracin yhtälöillä on, jota minä näytin teille, niillä on ratkaisuja, jossa on negatiivinen energia, mutta massalla on eri käteisyys. Ja tämä, jos näin on, niin tämä selittää yhtäkkiä kertaheitolla kaiken sen, minkä takia antimateria on tavallisen materian ei-liikkuva. Antimateriaalilla on kaikki samat ominaisuudet kuin tavallisella materiaalilla, se poikkeaa siitä. Ja nyt tätä voi viedä vielä pitemmälle. Jos katsotaan, miten tämä sopii esimerkiksi juuri tuohon Diracin yhtälöön, se näyttää hyvin pelottavalta. Ihan tyyppiä. Ihmiset on niin inhottavia, ilkeitä ja jumalauta, Herran Jumala. Jos mä vähän liioittelisin. Jos katsot tuota vielä yhtälöä, niin siitä melkein näkyy, mikä tilanne on Suomessa. Tämä on tietysti kiusattavaa. Mutta jos katsotaan sitä Diracin, niin siinä materia on materia. Ja se esiintyy vain yhdessä tämän matriisin elementissä, joka on tuo, mikä on löydetty taululla. Ja mitä siinä on muuta kuin materia. Siinä on E on sähkövaraus, siis se sähkövoima, jonka vaikutuksella on sähkömagneettinen voima, jonka tuloksena johdista elektrolit liikkuu. Siitä on kysymys. Siitä on kysymys tuossa Diracin yhteydessä. Ja se on. Mutta jos otetaan tämä annetaan se päinvastaiseksi ja myöskin vastaa sitä, mitä Dirac itse teki, niin sallitaan negatiivisia energioita, kun otetaan negatiivisia massoja, niin silloin tuo tässä kolmannessa termissä myöskin vaihtuu. Siis tuossa keskimmäisessä termissä sähkömagneettinen voima vaihtuu päinvastaiseksi ja kolmannessa eli siinä muuttuu päinvastaiseksi materia. No nyt fysiikan anttiteorian yksi kauneimpia yhtälöitä on se, että tuloksena on se, että jos me vaihdamme nämä kaksi päinvastaisiksi, niin silloin, että me saisimme saman tuloksen kuin ennen, meidän on muutettava ajan suuntaa, käännettävä aikatoiseksi. Mutta tämähän on mieletöntä, mitä se tarkoittaa. Ei se tarkoita mitään kumpaa, koska se tarkoittaa vain sitä, että ajattelemme, että kaikki liikkeet tapahtuvat takaperin. Mutta jos me
jos me käännämme kaikki voimat myöskin takaperin, niin silloinhan se kaikki fysiikalla ei pitävät paikkansa. Mutta yksi kuitenkin muuttuu. Käteisyys. Jos mä katselen liikettä peilissä, niin on täysin mahdollista liikkua näin päin, mutta niillä liikkeellä on eri käteisyys. Se on tosiasia. Eli siis tämä negatiivisen materian tai antimaterian salliminen merkitsee sitä, että me tarkastammekin ajateltimmekin, että antimateria on toiskätistä. Tietysti tekee mieli sanoa vasenkätistä, mutta se ei oikeastaan tarkkaan ottaen pidä paikkansa, koska sähkövoima on, sähkömagneettinen kenttä on vasenkätistä oikeastaan. Siis toisaalta antimateria on oikeakätistä materiaa vastakohtana tällaisena materiaalilla vasenkätistä. No, tämä aivan kirjallisesti pitää paikkansa. Ja tämä näkyy Irakin yhteydessä. No, tässä ei ole kysymys spekulaatiosta, vaan aivan toivottavasta fysiikasta ilmiöstä. Mutta silti siellä on vielä toisia mielettömiä seurauksia. Sitähän seuraa se, että jos oltiin kappaleilla atomin kvanttitilassa, tarkistetaan kappaleilla, jos se liikkuu suoraviivaisesti jälkihuoltossa, niin silloin sillä ei ole massaa. No, minkälaista ihmeellisiä kappaleita sellaiset ovat, jotka ovat kuten samanlaisia kuin tavalliset kappaleet, joilla on energiaa ja paikka ja energiaa ja spinni ja kaikki muu. Paitsi että jotka liikkuvat, jotka ovat siis toiskätisiä. No, niitä on. Kaikki me täällä näemme niitä viljoita. Fotonit ovat kvanttifysiikan partikkeja, joilla on energia, paikka, nopeus, kaikki tavalliset ominaisuudet, mutta niillä ei ole massaa. Ja on muitakin massattomia kappaleita. Mutta ne kaikki liikkuvat suoraviivaisesti tasaisella alueella. Että tässä on erittäin, tämä on toinen todiste tälle ajatusmahdollisuudelle. Ja tässä vielä seurataan muutakin erittäin mielenkiintoista, koska silloin on tämä kuuluisa problematiikka siitä, miten aine on syntynyt, jota varten on postuloitu Higgsin-kenttiä ja paljon muuta. Niin mitä se tulee merkitsemään? Se tulee merkitsemään sitä, että miten suoraviivaisesti etenevä liike voi muuttua siis kaikki neliöltässä avaruudessa voi muuttua, miten se voi saada kiertokoulun. Ja tässä avautuu Sienille ehkä yksinkertaista vastausta, että se koko tämä problematiikka joutuu yhteen valoon. Esimerkiksi voi tällä tavalla käsitellä kuuluisaa Higgsin kenttää, joka näyttää sillä tavalla, että tässä on eräs muukin, jos tulee kovaa mukaan yksi muukin piirteitä, mitä erottelua kiertoliikkeen ja suoraan etenevän liikkeen välillä. Nimittäin se ei ole vielä koko totuus, koska sitä se tarvitsee lisää piirteitä, koska on olemassa kahdenlaista kiertoliikettä.
maa pyörii idästä länteen, mutta se voisi pyöriä myöskin etelästä pohjoiseen. Se olisi tietysti muuttaisi asioita hyvin drastisesti, mutta se on täysin mahdollista fysiikallakin mukaan. Silloin jos se tekisi yhden kiertoliikkeen vuodessa, niin silloin me asuisimme osa vuotta kaikilla eri ilmastovyöhykkeillä, mikä on aika omituista. Ja se on täysin mahdollista. Ja toisin sanoen meillä ei ole otettava huomioon ei yhtä kiertoliikettä, vaan 2 kiertoliikettä. Ja tämä vaikuttaa tietysti fysiikan yhtälöihin. Ja nyt ihan puhtaasti matemaattisesti, koska nämä kiertoliikkeet ovat riippumattomia etenevästä liikkeestä, joka voisimme käsitellä niitä omissa nivelsijoissa, jolloin oikea matematiikka ei olisikaan 3-luokkeista eikä 4-luokkeista, vaan 6-luokkeista, koska meillä täytyy olla suhteellisesti 4 luottuvuutta. Ja tästä kiertoliikkeestä tulisi puhtaasti matematiikan mielessä tulisi 2 uutta dimensiota. Ja tässä on myöskin avautunut mahdollisuuksia, erittäin suuria mahdollisuuksia. Ja yksi ajatusmahdollisuus on, että tämä kuuluisa Higgsin kenttä, joka liittyy jokaiseen avaruusajan pisteeseen, siellä sen mukaan liittyy 2-luotteinen kenttä, ja jossa on jakautuva potentiaalinen energialle. Tämä voitaisiin täysin luontevasti tulkita osaksi sitä 6-luotteista avaruutta. No, tässä on kysymys uusista ajatusmahdollisuuksista. Tänä iltana kuitenkin tarkoituksena vaan löysittää näitä mahdollisuuksia ja katsoa, mihin ne johtavat. Se vaatisi suuren työn, vaatisi tutkijaryhmän, vaatisi paljon asiantuntemusta, mutta nämä mahdollisuudet voidaan nähdä. Mitään subjektiivista, vaan se on. Tämä on kaikki, se mitä mä olen esittänyt, on kaikki nykyisen fysikaalisen tiedon mukaista. Ja tämä ei ole tavallaan ainoa ajatusmahdollisuus, mikä täällä on. Itse asiassa on toisiakin, mutta en ryhdy niihin aika ei salli niitä esittää tässä. Mutta totean vain niin kuin johtopäätöksellä, että tässä on ei vain sekä luodaan tieteelle, fysiikalle, että kaiken muulle ajattelulle täysin mitä uskomattomia mahdollisuuksia, jotka eivät vaadi mitään yhtälön kaltaista monimuotoista matematiikkaa, vaan sopivia käsite-erotteluja. Ja toisin sanoen luonnonfilosofilla on erinomaiset mahdollisuudet tuoda uusia näkökohtia ja uusia käsitteellisiä näkökohtia esiin. Että raito on vain, mutta silloin ei ole kysymys tuollaisesta fysiikan teoriasta, vaan se käsitteellisestä puolesta, joka ilmenee kyllä usein matemaattisena. Ehkä vielä vain syyn todistaa sen tosiasian, että tämä mun ajatuskokemus osoittaa, että on mahdollista ja ehkä ja varmasti suotavaakin, ehkä välttämätöntäkin, että me kehitämme edelleen fysiikan, kvanttifysiikan käsitekoneistoa. No miksi tätä on tehty? No, ei voi olla siellä selkeästi, mutta totean, että yksi tutkija koki erittäin voimakkaasti tämän paremman käsitteen eli paremman matematiikan tarpeen. Se oli John von Neumann. Ja hänen tapauksessaan yksi viime vuosina kaikki
jännittävimpiä episodeja. Hän jopa yritti löytää tuosta parempaa matematiikkaa, mutta ei onnistunut siinä. Mutta ehkä on toisia tapoja löytää se matematiikka, ja jopa logiikka, jota Von Neumann tavoittelee. Kiitos.